sitten, ei muuta kuin mennään koneelle. Menos laskuvarjo hyppyylle ensimmäiselle sellaiselle. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. No niin. Aika odottavaa, ei oikein tietää vähän niin kuin hyppy tuntemattomaan. Miltäs tuntuu? Ihan sika hienoa. Siis tuolla olisi voinut olla kauan minkin tuolla ilmassa. Hei, onneks olkoon aikas laskuvarjo hypystä. Hienoa. Ai hienoa. Vitsi, oli. Aki se pudotus. Se pudotus. Tiedätkö niinku, sut vaan tuupataan sieltä alas jonnekin. No niin, varmasti.